Tänään on semmonen energiapuu keikka tässä. Siellä ne pitäis meidän ne puut olla sitten. Kyllä siinä ainakin hakkuutyömän merkkiä, eikä heillä jotain tapausta. Tässä muuttuvassa maailmantilanteessa Kuopion kaukolämmön sähköntuotannon turvaamiseen on perustettu puuhankintayritys ja me ostetaan ihmisiltä puuta ja välitetään sitä meidän asiakkaille. Siellä meillä on 2 kattilaa käytössä, Haapaniemi 2 ja 3, jolla tuotetaan kaukolämpöä ja sitten on turbiinit perässä sähköntuotantoakin varten. Sitten mä lähdetään jännittämään, mistä mä kääntöpaikka löydetään. Käännettäisikö myös tässä kokeilla? Katsotaan missä meidän määräpaikka. Menossa niitä puita nyt hakee. Tänään on semmonen energiapuu keikka tässä. Se olisi Kurolanlahan ja Taluskylän välillä. Näyttäisi kääntyvän tommonen mehtäautotie. Viian tuohon Heinjoelle, siellä on. Viitulanlahdessa on semmonen iso terminaali, mihinkä puretaan sitten itse ne puut sinne pinnoihin. Siellä ne aikansa kuivaa ja sitten ne hakettaa ne siellä. Ja viimeinhän ne kaukolämpönä sitten siirtyy meikäläisen torppaankin, että tämä vähän itselleen ajelis näitä energiapuita sitten. Kuopion Energialle tuohon Haapaniemelle lämpövoimallaan sitten. Viime männevät sieltä, kun aikansa siellä pinossa seisovat. No näin, sitten ei muuta kuin matkaan käy. Minä olen Pirisen Markku. Talloon tulin töihin vuonna 2002. Taisi olla, että reilu parikymmentä vuottahan tässä ollaan jo pyöritty näissä hommissa. Firma pitkäaikaisin kuljettaja tällä hetkellä, joka on talossa aktiivina. Niin on tämä semmonen varmaan sukuvika itselle tämä autohomma, että ukilla oli oma auto ja puitahan ne ajeli jo silloin aikanaan. Ja isä ollut ja setää kanssa autohommissa koko ikänsä. Pienenä poikana kävi kahtelemassa. Niin sieltä kasi sitten kipinä syttyi tänne ja täällä sitä sitten ollaan. Nyt käännytään se Taluskylän päin. Hiekkatielle körryt tämän. Täällä on mitenkä reikäisessä kunnossa se tämä tie on. Välillä mennään huonossa hapeessa olla nämä tiet. Näyttäisi niitä reikiä olevan kyllä tässäkin. Kehtoo hyvin kovasti paijaa. No nyt käännytään tänne mehtäautotielle. Siellä ne pitäis meidän ne puut olla sitten. Kyllä siinä ainakin hakkuutyömän merkkiä, eikä heillä jotain tapausta. Kyllä se pitää se 3 jättää, se on pienempi vaiva se kuin peruutella tuolla sitten. No, siinä se on. Ei oo kyllä harmainta aavistusta, että mikä täällä odottaa, mutta alkuhan tässä näyttää ihan hyvältä. Hyvältä tämä tie. Eiköhän tätä selvittänyt. Tää on vähän verhoa alas. Aurinko rupesi mukavasti meille paistelemaan tässä. Meille nimenomaan. Poika antoi mulle aamulla nallen toivon, että isi ota tämä töihin mukaan. Niin nyt laitetaan tämä tähän kojeen laualle. Sitten mennäisi ihan unohtua tuonne reppuun, mutta laitetaan se nyt tuohon kahtelemaan. Joo, kyllähän tällä näyttäisi puita olevan pinoossa jo ihan. Toisen firman puitakin on, niin se on siinä mielessä hyvä, että 3 on jätti, että sieltä saattaa tulla hakemaan joku toisen firman auto noita omia puita. Ei olla täällä vastakkain sitten. Lähdetään jännittämään, mistä mä kääntöpaikka löydetään, mutta eiköhän täällä jossain sua ympäri nämä
Käännettäisikö myös se tässä? Kokeillaan tässä. No en tiedä, tämä vähän on tämmönen kapone, on kyllä tuonne peruutella, että ei oo tässä keulalla ihan mahdottoman paljon tätä tilaa mutta eihän se nyt aina onnistu. Ottuu vähän tämmösen valaille mutkalle tämän kieltämään. Ootko vielä tuolla takana vastaan? Kyllä se siinä. No noin, nyt on nämä vehkeet käännettynyt, ei muuta kuin pinoa kohti tästä. Vastas homma. Niin, otetaan tuosta tuo pikkunäkkönen kasa ensin kyyttiin. Ajetaan sitten tuonne isommalle kasalle. Järjestetään tätä perältä päin kerättä, niin se on seuraavalle tulijalle aina helpompista. Tulipa kuka tahansa. Minun nimi on Pekka Moilanen ja minä olen FH Energia Oyn toimitusjohtaja. Me ollaan pohjoissavolainen energiapuun hankintayritys. Meidät omistaa Kuopio Energia ja Finnharvest Oy. Eli tässä muuttuvassa maailmantilanteessa Kuopion kaukolämmön sähköntuotannon turvaamiseen on perustettu puuhankintayritys ja me ostetaan ihmisiltä puuta ja välitetään sitä meidän asiakkaille. Vuositasolla me laitetaan pohjoissavolaisia metsiä useita tuhansia hehtaareita kasvukuntoon. Ja kun puhutaan siitä vastuullisuudesta ja siitä, että tällä meidän toiminnalle on jatkumo, niin sitä me ollaan osaltamme tekemässä. Kiitos näiden ammattilaisten tuolla metsässä. Ja me mahdollistetaan pojille kauppakirjojen kautta se, että siellä on mahdollisuus tehdä töitä ja saada metsä kasvuun ja sille raaka-aineelle syntyy myös markkinahinta kussakin hetkessä. Niin se on se meidän juju. Meitä on tällä hetkellä 7 ihmistä, 4 ostaa puuta ja 3 hoitaa sitten taustalla olevia juttuja. Ja se meidän erikoisuus on se, että me ollaan siinä iholla kaikissa näissä vaiheissa ja iholla tarkoitan sitä, että meitä kiinnostaa mitä siellä tapahtuu. Ja tämmöinen pieni porukka, kaikilla on kova motivaatio onnistua. Ja se näkyy meissä, me ollaan piru innossaan tästä hommasta. Joo. Nyt lähdetään sitten sinne isommalle kasalle sitä ajelemaan. Taas tuo yksi kasa tuolla Hollanne ja taitaa siitä loppukuorma sitten kyytiin. Joo, eli minä olen Miettisen Juho ja työskentelen FH Energialla metsäasiantuntijana. Työtehtäviini kuuluu puuhankinta meidän toimitustarpeisiin. Tässä ollaan meidän työmaalla, koneiden äänet kuuluu taustalta. Tässä puuta on jo tullut tien varteen, tässä on aika iso savotta noin 40 hehtaarin alalla. Ja tässä on poikkeuksellisesti 2 konetta samaan aikaan työskentelemässä. Niin giljotiinikouralla varustettu moto kuin perussahakouralla varustettu moto. Kohteen ominaisuudet oikeastaan määrittää se, että minkälainen metsä siellä on, niin minkälainen kone siihen kohteeseen paras olisi sitten tuoda. Joo, mä oon Savolaisen Samuli ja täällä tehdään energiapuuharvennusta eli ensiharvennusta maanomistajalle. No joo, tosta laanilta on semmoinen 50 metriä, on melko louhikkoinen on tämä maaperä tässä, että kissun saa edetä, että pysyy penkillä. Mutta tää on hyvä kohe tälle alkusyksystä, että niin maa kantaa ei tuu ongelma, että uppois konne tänne mehtään. Tää on oikein hyvä tämmönen syyskohde. Eli tää kohde nyt missä ollaan, niin tää on iso kokonaisuus mitä tehdään ja tässä on niinku yhdistelmäkorju, eli tässä tehdään energiapuuta ja sitten tehdään ihan ainespuuta yhtiölle, että tässä on niinku yhdistelmäkorjuusta on kyse tässä kohteessa. Tää on giljotiinikoura, eli tässä josta perinteistä sahalaippaa, vaan tää niinku giljotiiniterät katkaisee sen puun meille ja sitten ihan syöttävä koura eli saadaan puu ajettua ihan karsittuna valmiina. Vähän sama periaate tässä on niinku kourassa kuin normi sahakourassa, mutta tosiaan katkaisuna toimii vain giljotiiniterät. Eli pystytään tekemään tällä vähän
pienempää puuta. Ennakkoraivaus on erittäin tärkeä, että se on hoidettu ennen kuin kone tulee metsään, niin se vaikuttaa siihen lopputulokseen, niin kuin miltä metsä näyttää sen jälkeen, kun on kone käynyt. Jos ei ole ennakkoraivuuta hoidettu, niin siellä on herkästi tulee kolhuja puihin, kun ei ole näkyvyyttä, ja sitten saattaa isot kivet ja esteet jäädä näkemättä, eli vaikuttaa niin kuin siihen hakkuun jälkeen. No eihän tämä oikeastaan, tämä energiapuun kuormaaminen, tämä on kuitupuun kuormaamisesta ero juuri millä tavalla, että on ihan periaatteessa samanlaista. Tässä on ainakin tosi hyvä on kyllä tämä energiapuun vastata. Itse olen Saksassa ollut töissä jonkun verran, niin siellä on huomattu, kun se on niinku tietyt alueet on pelkkää kuusikkoa ollut ja sitten sinne kirjanpainaja iski aikoinaan, niin se tuhosi sieltä isot ikimetsät, että monta sataa vuotta vanhoja kuusikoita meni pilalle, kun kirjanpainaja söi ne puut elävältä siellä, niin siitä ollaan opittu varmasti tätäkin, että niin pyritään jättämään mahdollisimman monimuotoisen asentoon metsään, eli sinne jätettäisiin puulajeja enemmän kuin sitä yhtä. Kyllähän yhteistyöllä on tosi iso merkitys. Finnharvestin kanssa toimiminen on ollut kyllä, voi sanoa, että mutkatonta. Tosi ammattimaista porukkaa. Tässäkin kohteella hakkaa Samuli ja Niko. Kyllä metsänomistaja uskaltaa, niin heidät päästään omaan metsänsä hoitamaan, että tekevät sen kyllä ammattimaisesti. Ja kun nuorissa metsissä toimitaan, niin kuitenkin se on tärkeää, että se tehdään hyvin, koska siinä määritetään se tulevaisuuden metsä, millainen siitä sitten jatkossa isona tulee. On kyllä hyvä. Tuntuisi olevan ihan myös sen verran painavaa, että näistä ihan kantavuuskuormalle taitaa päästä. Kuljetuspuolen meillä hoitaa Kallaforest. Kallaforest on hyvin tuttu yritys jo ihan perustamista lähtien meille ja Tukiaiset on myös jo pitemmänkin ollut tuttu yritys ja heidän kanssaan toimiminen on kyllä, miten sen sanoisi, ehkä etuoikeus. Voisi sanoa, että monenlaista keliä, tilannetta ja suhdannetta on kohdattu ja täytyy kyllä heistä sanoa, että ei he ikinä sano, että ei pysty, vaan hyvin savolaisittain tulee, että no eiköhän se hoideta. Ja sitten on yhdessä mietitty, että miten se homma saadaan hoidettua. Kyllä täytyy niin kuin hattua heille nostaa, että heillä on tosi rautainen, ammattitaitoinen asenne ja huippuporukka töissä. Sen kanssa, porukan kanssa toimiminen, niin se on helppoa. Kiitokset motomiehelle ja ajokonekuskille, että puu oli hyvin katkottu. Pinokin oli hyvin kyllä tehty, niin mukava oli kuorma tuommoista kyyttiin laitella. Seuraavaksi lähdetään kohti Heinjokkea sitten ajelemaan tästä. Välillä käydään kiristää kuorma tuossa, se on. Varmasti painuu tämmönen energia kuorma kuitenkin, niin saattaa kiristysvarat loppua kesken, niin vähän matkoa ajettaa ja käydään sitten kiristämässä uudelleen, niin pysyy puut kyyvissä. Tehdään tämmönen välikiristys niin kuin näkyy, niin nämä on jo aika paljon tämä kuorma kuitenkin on painanut, niin ei lopu kiristysvarat meillä kesken sitten tuolla matkan varrella. Tehdään tämmönen homma tässä nyt.
Etunippu varsinkin aina painuu enemmän kuin takanippu. Että näin paljon löystynyt jo tuossa matkan varrella. Se on siinä. Nyt käännytään tänne Heinäjoen terminaalille. Täällä on ampumarata ja moottorirataakin täällä samoilla alueilla, mutta viemme nämä puut kuitenkin tänne oman pinnansa. Ensin ajetaan tuohon Vaakkaan, se kohta tulee tuossa vastaan. Tuolta netin kautta tehdään sitten vastaanotto, punnitaan ja saadaan painot sitten mennen tullin käydään tuossa Vaakalla. Sitten hurrautetaan tuonne penkan päälle nämä vähän uutta aluetta on sitten tehty näille puille, kun entinen täytty. Niin, sinne käydään sitten purkamassa nämä puut poikki. Nuppiautoja niin voi ajella lyhyen Vaakkaan ja yhdistelmä on sitten tässä oikein puolen Vaaka. Katsotaan vielä, että on rekisterinumerot ja oikein Vaaka valittuna, niin sitten aloitetaan tulopunnitus. No, se on tulopunnitus valaamis ja vihreät valot syttyy, niin sitten lähdetään ehtimään sitä meidän purkupaikkaa. Reimonin Lauri on nimi ja on täällä Kuopion Energialla polttoainekoordinaattorina. No me ollaan tällä hetkellä täällä Kuopiossa Haapaniemellä Kuopion Energia voimalaitoksella. Täällä meillä on 2 kattilaa käytössä, Haapaniemi 2 ja 3, jolla tuotetaan kaukolämpöä ja sitten on turbiinit perässä sähkön tuotantoakin varten. Mulla on päävastuu sitten tuolla terminaaleissa, hoidan noiden terminaalien asioita ja rankatavaraa mitä sinne tulee. Ja haketuksia myös sitten ajoitellaan oikein aikaisesti tänne meidän voimalaitokselle Haapaniemelle sitten tulevaksi. Heinäjokihan on tosi hyvä puuvarastointipaikka siihen suhteen, että se on korkealla ja aurinko paistaa, tuulee, niin puu kuivaa tosi hyvin sillä alueella. Kyllähän se pitkän matkan tietysti tekee, että kun se sieltä metästä tuuaa tien varteen ja sieltä sitten joko haketetaan suoraan autojen kyytiin ja tänne meille tai sitten tuodaan meidän polttoaineterminaaleihin ja siellä sitten haketellaan. Otetaan vähän aikaa, kuivatellaan siellä ja tuodaan sitten tänne. Siellähän se näkyy. Purkupaikka. On vähän mutainen paikka tämä. Näköjään. Kyllä mä nyt puhutaan ainakin pois kyvistä saadaan. Katsotaan sitten päästäkö me vielä pois täältä. Se on sitten sen ajan vuorossa. Tämän kun olisi tiennyt, että mä ihan näin mutainen paikka olen. Olisi alkanut nämä tuolla kuivemmalla kohdalla. Ei tarvitse täällä mutavellissä näitä aukkoa, mutta ensi kerralla ollaan viisaampia tässäkin asiassa. No niin, nyt on siunat aukastu ja meillä on tämmönen kaukosäädin. Tällä pistetään auto käyntiin. Taas vältettiin turhaa tyhjä käyntiä tuossa. Joo, ja sitten ulosotto päällä, että saadaan nosturi liikkuu. Muuta me ei tarvita, sitten ruvetaan touhua. Aikaisemmin hommattiin
Venäjän puolelta sitä valmista polttoainetta ja nyt kun on jouduttu tähän omaan puuhankintaan, niin onhan tämä semmoista omaa opettelua ollut ja koko ajan haetaan sitä oikeaa linjaa, että millä me mennään eteenpäin tässä. Mahdollisimman paljon vaan ytyä irti siitä määrästä, mitä meille on tullutkin puuta. Kaikki hyötykäyttöön. No, sitten me yritetään tähän tämmöstä jolupinoksi sanotaan. Pistetään ton välipuut tuonne poikittain tai. Tässä se idea tässä, että se ilmasti kierrättää tuolla vähän tuolla pinon välissä ja maasta kun nousee kosteutta, niin se katkee se nousu sitten tähän jolu-ommeliin, niin se kuivaa nämä puut vähän nopeammin tällaista. Joo, sitten roskien putsaus rungon päältä. Mukavampaa kuin ennen vanhaa. Nyt ei tarvii harjaa. Kokeillahan nyt, että mitenkä mä sitä viestän pois. Tähän tuo tuosta jonnekin taaksepäin vielä sitten vaan matka. Mä siitä sovittais kiääni. Sittenhän me ajetaan takaisin tonne vaakalle ja otetaan tyhjä painonen. Tiedät, että paljonko monta puita tänne tuotiin. No ja sitten mennäpäs tästä tonne nettihommiin ja sieltä otetaan punnitusta ja valitaan taas vaakatuosta. Sitten lähtöpunnitus. No, se oli siinä. Sitten vaan seuraavan koitokseen.